Lasten ja nuorten liikkumattomuus on kasvava ongelma. Yhä useampi viettää päivänsä paikallaan, tuijottaen ruutua tuntikausia. Välitunnit, jotka ennen olivat täynnä liikettä ja leikkiä, ovat muuttuneet passiivisiksi tauoiksi, joilla kännykät vievät kaiken huomion. Tämä jatkuva paikallaanolo ei ainoastaan vähennä fyysistä aktiivisuutta, vaan tekee lapsista levottomia ja vaikeuttaa keskittymistä koulutyöhön. Kuvittele toisenlainen välitunti. Välitunti, jossa jokainen lapsi liikkuu, nauraa ja pelaa yhdessä. Hetki, joka ei ole vain tauko oppitunneista, vaan täynnä iloa, yhteisöllisyyttä ja liikettä. Tilanne, jossa kaikki lapset osallistuvat ja tuntevat olevansa osa ryhmää kukin omalla tavallaan. Tämä voi olla todellisuutta. Go-Back-kampanja tarjoaa konkreettisen ratkaisun tähän ongelmaan. Lahjoittamalla Go-Back-palloja kouluille annat lapsille mahdollisuuden leikkiä ja liikkua yhdessä. Go-Back-pallot ovat helppo ja hauska tapa aktivoida lapsia välitunneilla, tarjoten heille mahdollisuuden liikkua ilman erikoisvarusteita tai kenttiä. Liike on palannut koulujen arkeen. Yrityksesi voi nyt tehdä hyvää ja olla mukana tuomassa liikkumisen iloa paikallisiin kouluihin. Lahjoittamalla Go-Back-pallot yhdelle tai useammalle luokalle, yrityksesi tukee tehokkaasti lasten ja nuorten aktiivisuutta ja saa samalla arvokasta näkyvyyttä kouluyhteisössä ja Go-Back-kampanjan somekanavissa ja verkkosivuilla. Ojenna kätesi, vuorovaikutus alkaa liikkeestä.